Mörö, ihan vaan tämmönen nopea vinkkivideo, jos jollain on Elgato Facecami ja tuntuu, että se rupeaa jossain vaiheessa pudottelemaan frameja. Löysin tommosen yhden kaverin opetusvideon tuolta netistä ja no se näytti toimivaa. Mä oon kanssa taistellut noiden tippuvien frameien kanssa tässä ties kuinka kauan, eli tämmönen kiva juttu, enpä ois ikinä tiennyt, että tämmöstä on. Teepä seuraava. Täällä yläkulmassa on tämmönen säätövalikko, joka aukeaa, kun painat hiiren vasemmalla napilla. No tässäpä ei ole hirveästi mitään muuta tällainen vakiona kuin vaan tämmönen muutama valinta tässä näin, mutta kun painat sitä control-pohjassa, aukeaa valikko, jossa on tämmönen laajempi valikoima. Täällä on tosiaan vakiona tää USB Transfer Mode Automaticissa, niin itsellä ainakin toimii tää, kun vaihan tohon Isochronoukseen. Tässä on vaan Elgato Facecamin omistajille aika hyvä vinkki, jos webcami pudottelee frameja ja sille ei oikein mitään järkevää syytä ole. Tämä itseäni ainakin on toistaiseksi auttanut. Mä otan linkkiin sen kaverin video, joka tän vinkin antoi. Oli aika kultainen vinkki. En olisi ikinä tiennyt, että toi aukeaa tollain toi valikko tuolta. Toivottavasti se auttaa teitä. Kiitos.